Aili Hinkka. Selvä, minä soitan ja ilmoitan. Kuule, se on nyt tullut kevät. Toissapäivänä mä ajon kumoon tämän vuoden ensimmäisen pyöräilijän. Totta kai mä jäin kattoon, kuinka siinä kävi. Pyörä oli solmussa ja äijältä käsi murtunut. Se rupes kiljuun, että me hakee paikalle poliisi. Mä sanon, että älä jätkä hullujas puu. Tässä ollaan nyt sen verran iloisesti juovuksissa, että jos tähän vielä kissalampojat sotketaan, niin se on kuule kortin meno se. Vähän mä tietysti siihen jää. Paljon juuri ottamassa rauhoittavia siivuja pullon suusta, kun mä tuuppasin levikkö. No kato, kun siinä oli kurvassa sitä mustaa jäätä. Pullo poksahti ajalle ja jalakaani sattui niin halavatusti. Auton mä jätin tietysti siihen. Mitä mä semmoittella rutussa olevalla varastetulla autolla tekisi? Jotenkin mä siitä sitten pääsin klonkkaan puhelinkoppiin. Juuri kun mä olin ajamassa taksilla tänne ensapuun, niin poliisi suhautti ohi. Ottaa niitä nyt kaaliin. En edes lehdille mitään ilmoittaa. Terve, terve. No. Mitäs virka meni? Mä hain kukkia tai jotain. Hei. Kuulitteko tekin siihen ryhmään, joka etsi sitä Reinikaista? Minä olin operaation johtaja. Ettekö te sitten löytänyt häntä? Valitettavasti emme. Me etsimme kyllä 3 päivää, mutta tuloksetta. Täytyy myöntää, että eräs ylikomisarion ikävimpiä tehtäviä on kadonneen henkilön etsintöjen lopettaminen. Mutta jonkunhan se on tehtävä ja tällä kertaa se oli minä. Siis se konstaapeli? Ei, minä olen ylikomisario. Niin, mutta minä tarkoitan, että te siis etsitte sitä konstaapeli Reinikaista. Ei vaan rouva Lempi Reinikaista. Ai ja se on varmaan täällä nelosessa. Hetkinen, mä tarkistan. Mikä tää on? Joku vitsi vai? Mikä? Kuulustelupöytäkin. Kuule Reinikainen, sä oot täällä lepäämässä ylirastituksista. Koitan nyt unohtaa työt edes hetkeksi. Ei oikein vaivautuko nousemaan. Konstaapeli Reinikainen. Minulla on teille uutinen, joka saattaa tuntua sokeeraavalta, joten yrittäkää ottaa se vastaan rauhallisesti. Huolellisten etsintöjen jälkeen olen onnistunut löytämään äitinne ja hän on elossa. Siis kumpi? Miten niin kumpi? Niin Reinikainen Artturi konstaapeli vai Reinikainen Lempi rouva? Onko ne kumpikin täällä? Kyllä. Siis myös rouva Lempi Reinikainen? Siis kyllä. No, miksi te ette heti ilmoittanut poliisille? No mitä varten? Hänen lähetteensä tuli tänne ajoissa. Hän itse saapui sovittuna päivänä vielä sukulaisten saattelemana. Tosin hieman huomiota herättävästi, mutta ajoissa kumminkin. Niin, että ei meillä ollut mitään syytä ilmoittaa poliisille. Hetkinen. Mitkä sukulaiset? No kaikki hänen 7 poikaansa. Artturi Sakari, oletko sä kunnossa? Mitä sanot? Et sun kanssa ollut huolissas? Mä jo ihmettelinkin, kun sua ei näkynyt. Onneksi pojat on pitänyt seuraa. Puhu kovempaa. Anteeksi. Mikä tää on? Kuulustelupöytäkirja. Rattijuoppo. Se äijä kutoselta. Me mennään juttamaan sitä lisää. Miten ihmeessä se on voinut saada rattijuopon kiinni? Kun se on sairauslomalla ja kuulustellut sitä, vaikka ei edes pysty puhumaan. Mä jotenkin tiesin, että tässä käy näin.